Ajattelitko tehdä digistrategian erillisenä harjoituksena? Ei ehkä kannattaisi. Monet yritykset lähtevät miettimään digistrategiaa erikseen. Tämä johtaa siihen, että digistrategiassa on yhdet fokusalueet ja liiketoimintastrategiassa toiset fokusalueet, ja sitten yritetään väkisin linkittää niitä yhteen. Ei ole fiksua, kokonaisuus ontuu. Paras tapa on huolehtia siitä, että digitaalisuus on strategian ytimessä ja erottamaton osa sitä. Silloin lähdet toteuttamaan uusia asioita myös digin kautta. Voit uudistaa liiketoimintamallia ja tehostaa toimintaa. Automaattisesti ohjaat kaikkien ajattelua siihen, miten digitaalisuutta voi hyödyntää. Digitaalisuus on strategian ytimessä myös kaikilla painopistealueilla. Jos haetaan suurta muutosta, uusia kasvualueita tai uutta businessmallia, niin siitä voi tehdä oman painopistealueensa, jossa myös digitaalisuudella on keskeinen rooli. Älä siis tee erillistä digistrategiaa, vaan huolehdi siitä, että digitaalisuus on strategian ytimessä.